Olen aina harrastanut lukemista. Siitä asti kun opin lukemaan, niin olen kantanut kirjastosta kirjoja kotiin. Ja tänään esittelen teille 3 kirjaa, jotka on ollut mulle tärkeitä. Ensimmäinen kirja on Ulla-Leena Lundbergin romaani Jää. Se kertoo saariston elämästä ja on itse kotoisin suomenruotsalaista saaristosta, Tammisaaresta. Tässä kirjassa puhuttelee se yhteisöllisyys ja saariston elämä, joka mielestäni Ulla-Leena Lundberg on onnistunut hyvin kuvaamaan. Toinen kirja on Raimo Seppälän elämäkerta Jaakko Pöyrystä, Korvessa karjui se karvainen karhu. Pääsin itse tutustumaan Jaakko Pöyryyn 2000-luvun alussa, kun aloitin töissä Jaakko Pöyryn perustamissa yhtiössä. Pöyryssä viehättää se, että yhden ihmisen ja parin opiskelukaverin intohimosta kasvoi kansainvälinen yritys. Tänä päivänäkin tulevaisuuden suuryritykset on pieniä. Molempia tarvitaan. 3. kirjana on Panu Rajalan elämäkerta Mika Valtarista, Unio Mystica. Ihailen Valtarissa sitä, että hän on ollut laaja-alainen ja monissa piireissä kuin kotonaan. Tänäkin päivänä yhteiskunnassa tarvitaan sekä tekijöitä että näkijöitä.